No sulla oli taas normipäivä. Ei jumalauta. Jasper Nella. Uuden yläpuolella. Aita altistunut. Voiko tänne mennä, kun me ei tiedetä, mitä toi aine on? Mikä sun ammatti oli? Pelastaja. No niin. Siellä on ihminen, se pitää hakea sieltä pois. Pareessa seurataan tällaisen kotkalaisen keskuspaloaseman miehistöä ja sitten seurataan myös heidän yksityiselämänsä ja sitten näitä pelastustapauksia. Meillä oli aika voimakkaasti mukana tässä pelastuslaitos, jota ilman tätä ei oikeastaan olisi voinut edes tehdä. Että meillä oli sieltä pelastuskonsultteja, jotka auttoi meitä näiden niin kuin tapausten suunnittelussa ja ihan niin kuin kädestä pitäen kertoi, että miten joku pelastustapaus hoidetaan. Ja onneksi ennen koronarajoitusten voimaantuloa kerittiin käymään siellä pelastuslaitoksella. Et me oltiin seuraamassa ihan niin kuin muutamia päiviä siellä niiden toimintaa, ihmisten toimintaa. Ja se oli tosi mielenkiintoinen se koko maailma. Et siellä on ihan tavallisia ihmisiä, joilla on tavalliset ongelmat ja huolet niin kuin meillä kaikilla. Ja sitten sä näet sen tietyn roolin ja sen paloauton, joka liikkuu. Mutta ihan oikeasti siellä on niin kuin maailma siinä jokaisen ihmisen taustassa. Melkoinen viimeinen päivä sulla. Tuleeko ikävä? No ei tuu. Mikael on ehkä semmonen varmaan tunnetaan semmoinen niin kuin rehtinä ja suorapuheisena. Vähän sellainen isähahmo näille muille kollegoille. Ja selkeästi sellainen niin kuin isähahmo, rauhallinen ja kuuntelee ja on myöskin sitten määrätietoinen siinä työssä, että koska on tehnyt sitä kauan, niin takataskusta löytyy ihan varmasti niin kuin ratkaisut oikeisiin asioihin ja osaa ikään kuin analysoida nopeasti, että mitä kannattaa tehdä. Olisiko siellä Samppa taas näytelmäharjoitukset käynnissä? Se on liian kyyninen testiä sitä. Katsotaan, se on tietty koodi, tietty kohde, aina samat naamat. Nella on tosi omistautunut sen työllä. Hän rakastaa työtään tosi paljon, kaikkia se eri osa-alueita. Ja sen niin kuin työn kontekstissa Nella on tosi leikkisä, aktiivinen. Eli Nella on siis pelastaja, ensihoitaja, joka tarkoittaa sitä, että aina välillä hän on palopelastajavuorossa ja aina välillä ensihoitajavuorossa, eli tosi voimakkaasti toimii siellä kentällä. Ja mehän ollaan valmistauduttu tähän silleen, että meillä on ollut palopelastuskoulutus ennen kuin lähdettiin tekemään tätä, jossa ollaan harjoiteltu kaikkea ihan tosi perusasioista, että miten toimii, miten kaikki tämä niin kuin vaatetus toimii, miten toimii paineilmapullot, miten maskit laitetaan päähän, miten pelastajat kommunikoi keskenään kentällä. Mä haluaisin sanoa Nellalle, että voi yrittää luottaa ihmisiin. Joo. Et voi yrittää uskaltaa ottaa ihmisiä lähelle ja että hänellä on niinku ihmisenä arvo myös sen niinku työminän ja työhyödyn ulkopuolella. Let's go, lehmät, laiva palaa! Hyppääs Nella Pasiväkenin kyytiin. Koko vuoron saa taas kuunnella sun juttuja. No äläs nyt, kyllä mä tiedän, että oikeesti sinun mielestä minulla on taas enemmän parhaat jutut. Kilpailu ei ole kovin kovaa. Eli siis mä näyttelen Pasi Rovanperää. Hän on pelastaja, ensihoitaja. Pasi on sellainen aika vekkuli. Ja Pasissa on ehkä vähän sellaista niin kuin naisten naurattajan vikaa. Saattaa olla, että se suu aukeaa ennen kuin se ajatus lähtee liikkeelle ja se johtaa välillä sellaisiin tilanteisiin, jossa ehkä jälkeenkäteen Pasi olisi voinut ehkä ajatella, että pitiköhän se suu avata. Se oli viime viikolla, kun me kuvattiin esimerkiksi tuollainen 30-40 metriä korkeassa satamanosturissa koko päivä siellä niin kuin ylhäällä. Ja sitten siellä oli päivä epistola sellainen, että tuotiin sydäninfarktin saanut työntekijä sieltä niin kuin 30-40 metristä koripaareilla alas. Se oli todella erikoinen päivä ja kyllä siinä, niin kuin, että oli aika paljon adrenaliinia. Että onhan noin siis totta kai sellaisia asioita, joita niin kuin, on sitten kiikkustuolissa jännä muistella, mutta että, niin kuin, on päästy tekemään. Mä sanoisin, että Kotka 10 kannattaa katsoa, jos tykkää vauhdikkaista tilanteista ja samalla tykkää pureutua ihmisten psykologiaan. Jos haluaa nähdä, miten pelastuslaitos toimii ja sitten siinä samalla katsoa väkevää draamaa, niin sitten kannattaa katsoa Kotka 10.
luero. Lupaatte meillekään noin.